Älä usko johtajiin. Silmät kiinni. Älä usko titteleihin. Pääjohtajatkin tekevät samoja mokia, mitä tavalliset ihmiset. Matti Meikäläiset. Tittelit ja puheet voi olla viksuja, mutta teot ratkaisevat. On viksuja ja tyhmiä. On viisaita ja viisastelijoita. On oppineita ja opetettuja. Älä ole sinä opetettu. Opi itse. Lue Hans Roslingin kirja, Faktojen maailma. Ja ymmärrät, kuinka huonoilla tiedoilla meidän johtajat kuljettelevat meitä minne sattuu. Älä usko johtajia. Kuuntele, katsele, mieti ja ajattele itse.